Taivaallista huomenta. Täällä on vähän tuulista nytten, joten reportaasin antaminen voi olla aavistuksen vaikeaa, mutta halusin vaan kertoa, että kaikki on täällä ihan hyvin ja olen nyt matkalla palauttamaan pulloja kauppaan. Sattuneesta syystä oli vähän illan istujaisia eilen ja siitä pitää sitten elvyttää itsensä, niin nyt voi olla taas hyvällä omalla tunnolla hetken aikaa korkki kiinni, ettei tulisi lisää sekoiltua sitten. Onpa kaunista. Se oli jännä, miten mä tuossa aamulla siivoilin, niin sitten kun olin lähtökuopissa, niin yhtäkkiä tuli ihan kuin niinku Jumala olisi sytyttänyt valot tänne, koska ensin oli semmoinen hyvin nahkeenoloinen, sateen jälkeinen harmaus. Tietyllä tavalla kuitenkin raikas. Mutta sitten yhtäkkiä tuli kuin taikaiskusta tämmönen superkirkkaus ja siinä sitten yritä siivoilla, kun et enää tiedä onko valot päällä vai pois päältä, niin mutta pahimmilta darroilta ollaan nyt vältytty ja olisiko nyt sitten viinapiru kesytetty tämän kesän osalta, en tiedä yhtään, mutta ainakin sain nämä. Se on toi striimi on paha, siellä niin kuin olisi tosi. Siellä on aina niin jotenkin myönteinen tunnelma ja sitten mä rupeen pikkuhiljaa assosioimaan sen myös ryyppäämiseen, niin sit tulee entistä herkemmin narkki korahtaa, kun aloittaa striimaamisen, joten ehkä pitää lopettaa striimaaminenkin, ehkä pitää lopettaa kaikki, että voisi vähän aikaa olla ilman hörppyä tossa. Ja korvakin meni vähän lukkoon tosta aamusuihkussa, kun kävin. No mutta tän nyt oli tarkoituskin olla lähinnä vaan tämmönen reportaasi hyvinvoinnista, että totta kai tulevat päivät voivat olla vähän mielenkiintoisia, kun on tottunut aloittamaan päivänsä hörpyllä, mutta josko se nyt sitten tästä muuttuisi jonkinlaiseksi joksikin muuksi taas hetkeksi, että nyt on ollut vähän pahat dilandeet tässä. Ja ihme kyllä, mun vartaloni on kuin hieno Ferrari, joka kestää vaan kaikki kolhut, niin jälleen kerran aika huono vertauskuva, että Ferrari kestäisi kolhuja, mutta sanotaan, että Lada tai Fiat 127. Niin täytyy esittää myös kiitokseni illan seuralle tietenkin. Fanitapaaminen oli oikein antoisa. Ja sitten täytyy myös esittää kiitokseni vartalolleni, joka ei ole, tai no ollaanko me kiitollisia vai ei, että me ei olla vieläkään kuoltu. Niin olo on hyvä. Mutta se johtuu lähinnä siitä, kun mä oon niin kauan ollut staattisessa tilassa. Ja nyt kun mä vihdoinkin taas kävelen ja kannan isoa taakkaa harteillani, niin totta kai sitten on vähän aikaa ainakin virkeämpi olo. Eikä mikään super hyper darra. Ainakaan juuri nyt. Joo. No. Olisiko tässä nyt tähdellisimmät sitten? Jotenkin tänä aamuna on tämmönen jämerä ja päättäväinen olo, että yleensä ei sitä oo, niin sen takia ei tavallaan tee mieli tehdä mitään kivoja raittius- tai elämänsä kurssin oikaisemislupauksia, mutta ainahan sitä tavallaan aivoille tulee uskoteltua kaikenlaista, että sitten aivotkin hetkeksi piristyy, kun nyt muka kaikki muuttuu paremmaksi, mutta ei tietenkään muutu ja näin poispäin. Mutta nautitaan kuitenkin tästä hetkestä, missä fiilis on kiistattoman hyvä. Siis ei 5/5, mutta olosuhteisiin nähden todella hyvä. Voisi olla kaameempikin olo. Niin tästä on taas hyvä säntäillä eteenpäin. Mä lähden nyt palauttamaan pullot. Ja ostan vähän meksikonpaita aineksia ja me kohtaamme taas joskus, jos olemme kohdataksemme. Mä lähden ajelemaan tätä mun hienoa
kehovolvoani nyt ympäri Hyvinkäätä, niin toivon kaikille myös piristymistä. Piristymistä ja voimaa tähän päivään oikaista niitä luitansa ja niinku semmosia tämmönen vaikka kaurapuurot nassuun tai jotain muuta, en tiedä. Mutta hyviä vointeja kaikille katsojilleni. Kiitos, että olette olleet mukana. Kiitos, että olette jaksaneet jättää kommentteja ja viettäkäähän raukea. Onko nyt tiistai sitten? Tiistai vai keskiviikko? En tiedä, mutta varmastikin tiistai. Niin viettäkää raukea tiistai ja palaamme taas asiaan. Missä muodossa se sitten lieneekään? Näihin kilisee kassissa tunnelmiin täältä tähän.